500 miestä. Yli 20 000 rakennusta tuhoutui, sillat hävitettiin, sato jäi sodan jalkoihin ja melkoinen osa kotieläinkannasta tuhoutui. Suomen kansan ikioma veturi, kuten alkuasukkaat tätä Rovaniemen sillan päähän roikkumaan jäänyttä veturia sanoivat, oli jätetty miinaloukuksi, sillä sen ympäristö oli erikoisen tiheään miinoitettu. Erityisen ongelman muodostivat miinat. Ne aiheuttivat jo taistelujen aikana runsaasti tappioita, vaikka niitä raivattiinkin ehtimiseen. Suomen kansa saa vielä pitkät ajat kamppailla sodan jälkiseurausten kanssa ennen kuin päästään normaaleihin oloihin. Pohjois-Suomessa saksalaiset hävittivät perusteellisesti Rovaniemen kauppalan ja muut asutuskeskukset. Mutta sekään ei heitä vielä tyydyttänyt, vaan lisäksi he asettivat miinoja kaikkialle, joten takaisin palanneet ihmiset ja eläimet olivat ehtimiseen hengenvaarassa. Viranomaisten toimesta ryhdyttiinkin tarmokkaisiin toimenpiteisiin miinojen poistamiseksi Pohjois-Suomesta. Kymmeniä tuhansia miinoja oli raivattava ennen kuin ihmiset saattoivat liikkua jokapäiväisissä askareissaankaan ilman alituista hengenvaaraa. Onneksi armeijallamme oli nykyaikaisia miinojen etsintälaitteita ja ammattitaitoista henkilökuntaa. Kun lisäksi tuhansia miehiä ja naisia tuli vapaaehtoisesti avustamaan asiantuntijoita etsintätyössä, saatiin yhden kesän kuluessa yksinomaan Pohjois-Suomessa raivatuksi yli 70 000 miinaa. Mekaanisten laitteiden lisäksi käytettiin apuna myös opetettuja koiria, jotka haistoivat trotyylin hajun jopa 60 senttimetrin syvyydestä. Jokaisesta löytämästään miinasta sai etsijäkoira palasen argentiinalaista säilykelihaa, joten kannattaa mustin hajuaistiaan vaivatakin. Kaikkia tavattuja miinoja ei talletettu varastoitaviksi, vaan ne räjäytettiin heti löytöpaikalla. Työ vaatii tarkkuutta ja kärsivällisyyttä, mutta tällaisessa hommassa ei tekijöillä itselläänkään ole varaa huolimattomuuteen, sillä siitä voi olla seurauksena hengen menetys tai ainakin pahanlainen haavoittuminen, eikä vain pelkät